Huomenta! Meikäläinen on ollut pikkusen päissään tässä nyt. Eilen päivä katosi jonnekin vittu, eikä maahan hävinnyt mihinkään. No voi vittu sentäs. Eihän ne olisi tuu oikein levylläkään, kun voitin pois, kun... Mä oon tohon kameraan muistikorttia. Tässä sitä vaan nyt sitten hämmennellään tätä. Ai ai ai. Perkattu onkin tuo. Siinä on nyt jauhelihaa kastiketta tulossa. Tai siinä vitut jauhelihaa. Makkarakastike. Ensin on vanha pois. Ulkona sataa. No, mitäs mustalaisten mersun... Mikä vittu on pois? Ei ole ukkonenkaan ollut. Mä oon ihan sekas. Siis, mä oon nukkunut silloin sun tällöin. Ja... Enkä oikein nukkunut kunnolla. Saa nähdä, kun ottaa tän ja... Tän kastikkeen perunoita, niin... Tulisiko vaikka uuni? On se ollut jo monta kertaa. Uuni tullut meinaa. Tyh. Mä en vittu. Nostais toi tuolikin taas. Se vielä on valmis, mutta minä olen valmis ilman kiljua. Oh, nyt näin. Tää levy on kuuma, nyt tää rupee. Todellakin ruskistamaan. Se on muuten helvetin kuumaan toi rasva ja vehnäjä on seos, mitä tää tehdään. Vittu, jos sit olis kuuma. Jonnekin iholle, niin se on kuumaa. Jaa. Vittu, tuo levykö nyt niin kuuma? Vittu, mä käytän täältä lipakennissä. No, tästä. Mä tehdään se. Jaha. Kiljusitusta näin. Näin laitetaan vettä. Siitä tuli... Oi oi! Mennään roiskua. Ai ai, minun on kauhean nälkä. Tätä noin. Oikeastaan aika hiljaa. Makkaroita ja perunta. No, makkarakastike ja perunta. Vittu, ryppäsinköhän mä viime yönkin kokonaan. On niin omituinen olo. Siis olohan on loistava. Karmea känni. Hei. Ei tule suolaa. Toi saa olla nolla. Jauhelien maustetta, vaikkei täällä jauhelia ole. Sekoitus, hämmennys, kauha. Tästä tulee ihan hyvä. Nyt se saa kypsyä siihen. Joo, ei. Ei ole liian kuumallakaan ja mennäs maustalle. Ja tuollaan pitää laittaa. Ja oli ihan maustetta.
Noin. Sekoitus hämmennys. Tää on varmaan ihan hyvä. Mutta tämän jälkeen tulee uni. Noniin, nyt on maustet kohdilla. Pesuun. Oho, sipulin pala sinne kaskeen. No niin, eipä tässä oikeastaan mitään ihmeellisempää ollut. Selvä. Brilliant.